Älä jää jälkeen. Essi eteenpäin. Essi kaukana. Essi kaukana. Okay. So Essie goes. You go. Okay. So come here. Essie. Go. Just noin Marita, hyvä taakse. Essie, right. Good side. Ei kova. Eteenpäin. Good. Eteenpäin, liikkukaa. Kohti linjasta. I'll do Essie. Essi kaukana. Good time. Good. Samu, lähemmäs Essi, lähemmäs vähän. Okay, that's good. That's good. Nyt. Okay. Vielä. Marita. I'll do Essie. There's centre player. Elikkä molempien joukkojen keskusmiehet ovat taistelussa vastakkain keskellä. Your teammates are Samuel and Rita. If Essie doesn't win this battle, what happens? Mitä tapahtuu, jos Essi häviää tän? Marita ja Samu. Joku pitäisi pelata nää alas. Somebody needs to get... Should I go back? Yeah. Because then they can attack. Yeah, because at the moment, if Alex wins the ball, I should have done it. he's away. Yeah. So, not necessarily you, Yeah, but somebody. somebody. You know why people we are. Yeah. Joku laitureista olisi pitänyt mennä Essin taakse varmistamaan. So, in this situation, who should go? So, Rita, you come back. Tämä tilanne, mikä nyt on pallo, missä on pelaajat, mitkä on taistelemassa, niin kenen? Maritan tai Samun, kuka pitäisi mennä alas? Samuel. Yeah. Yeah. Okay. You know why? Miksi Samu? Yeah. Why is it Samuel? Yeah. Okay. But because Essie faces this way, if she drives, which way will she come? I don't understand. Okay. Look at where Essie is facing. Yeah. She's Essi, facing. jos Essi ajaa suoraan eteenpäin, minne hän tulee? Kohti mitä laituria? Yeah. Kohti Samua. Jos Essi puskee tänne päin palloa, kun hän oli nyt suunnattu näin, Joo. niin hän tulee Samun lähelle. Joo. Elikkä Samun pitää siirtyä. Niin, sama juttu, jos pallo olisi näin, niin hän olisi näin päin, Essi. Ja silloin Marita olisi pitänyt mennä taakse ja Samu pysyy siellä. Eli se, että kohti on tuossa. Niin, kyllä. Joo. Ymmärsitkö kaikki sen? Se, ketä kohti keskushyökkäjä on menossa pallon kanssa, niin se siirtyy taakse. Okay. So Samuel, come back. You two play, and then you two adjust. Okay, so we'll play from this. Jatketaan pelaamista tosta. Rita, Rita. Okay, so stop. Yeah. Yeah. Now, what happened first? So Essie, you did great, well done. Ja? What happened Sä first? teit kaikki oikein. What happened first? Before you two move, what happened first? Okay, to start with, the ball was facing this way. Then quickly, it went this way. Okay, so the ball came towards you. Yeah, so when Essie comes here now, she's coming towards her, then you go. So go. Essie, come with me, Alex, come with me. Okay. Then ball's here. There you go. But when this is who is in the party was it is moving forward with it. Yeah. Hopefully it's you. Yes,
the pass is not the good option. Eli tässä oli semmoinen tilanne, että syöttö ei ollut hyvä vaihtoehto. Now, Essie must stay in the ball and drive. And then go on the side of the ball. Eli periaatteessa Essin pitää kuljettaa pallo tuossa tilanteessa ja odottaa vähän puolustajan ratkaisua and the reflection. Yep. So sitten peli jatkuu. Because now, we've done the driving, we've got the support. I'd be this way a little, Narita. The support is good, Samuel is there. Now Essie now can pass. Now she can pass. We can pass. And a chance. Okay, stop. You see? Stop. So, sometimes we can pass, and sometimes we must drive. Eli joskus on vaan semmoinen paikka, että on pakko syöttää, tai se on paras vaihtoehto. Joskus on pakko vaan kuljettaa. Ja silloin se pelitilanne kuljetetaan loppuun asti, ja sit kun tulee stoppi, niin sit luultavasti on mahdollista taas syöttää. Okay? That makes sense. So again, Essie's choice was to drive, right? You must tell your teammates, and your teammates must adjust. Okay, but that's fine. This situation when it was played, it came out that way that the ball came from Essie here. But then had Samu left over there. If Samu was in place, he would have scored. Exactly. Elikkä tämä oikea pelitilanne, kun me pelattiin se, niin kun pallo tuli irti, niin Essi sai sen tänne Samun paikalle. Mutta silloin molemmat laiturit oli mennyt takaisin taas. Elikkä Maritan olisi pitänyt olla taakse ja Samu pysyi asemissa. Samu olisi tehnyt maalin tästä. It's good with self-confidence. Okay, does that make sense? Does everyone understand? Ymmärsinkö kaikki tämän jutun? Yeah? Joo. It's all about position. Okay, come in.